Moi. Pitkästä aikaa ollaan taas tallilla. Kesä on taputeltu 24 kesä ajettu kovasti, niin 8 mailia kuin varttimailia ja uusia ennätyksiä on hakattu vaikka kuinka paljon radoilla. Ja sitten harmiksi Pesivehmaalla viimeisessä No Prep-kisassa Kimmoa vastaan ajetussa lähössä, mistä tuli otettua kesän ensimmäinen punavalokin, niin meillä kävi nostajavaurio ja jälki oli tällaista. Eli tässä on 7-sylinterin nostajat, ja niin kuin tuosta näkeekin, niin aika synkkä. Mutta sinällänsä meillä on onni onnettomuudessa, että toi rulla oli pysynyt ehjänä, ja se oli murskannut kaikki neulalaakerit sieltä 1,5 neulaa lukuun ottamatta. Mutta ne oli tullut niin pieninä murusina ulos sieltä, että ne ei ollut tuolla alakerrassa päässyt vaurioittamaan isommin mitään. Muutaman männän tappio on saanut pikkasen metallimursketta sisuksiinsa, mutta ei mitään dramaattista päässyt vielä siellä suunnalla tapahtumaan. Ja kun nostaja on ton näköinen, niin voi vaan sanoa, että niillä on dramaattisen näköinen nokkahakselikin sit 7 pakonostajan kohdalta, mutta mikä on tällä hetkellä tässä näkyvillä, mutta toki se on kunnostettuna jo. Mauri Hihosen meille kondikseen, siitä ei lähtenyt oikein nimeksikään tavaraa pois, ihan loistavaa jälkeä ja todella ihmeen kaupalla kyllä säästetään nokka-akseli. Pieniä pintajälkiä näkyy, kun siellä on metallihiput pyörinyt neulalaakereiden ympärillä, mutta Jonesin keppi on taas ehyenä, niin se jää nyt paketoitavaksi ja ottamaan kevään kasauksia. Yksi ihan mielenkiintoinen juttu, mitä tässä on tullut nyt pyöriteltyä pöydällä, niin mulla on edellisistä moottoriprokkiksista jääneitä pikkuletukan öljypumppuja, niin vähän lähdettiin mittailemaan, kun meillä on ollut tällainen Moroson pilletti alumiinirunkoinen pumppu käytössä. Ja niin kuin näkyy, oli heittämässä jo vähän kirveen kaivoa, että siellä tosiaan päässyt vähän murusia pyörimään siellä, että mitenhän tonkaan, että onko siitä enää kalua ja mitä tehdään. Ja ollut koko ajan epäilys siitä, että onko se volyymisesti pikkasen pienempi kuin mitä mä oon kuvitellut. Mutta ei ollut. Tässä meillä on Mellingin perinteinen HV55, eli se on vakiopumppu plus 25% volyymiä, normaali paine. Tässä meillä on taas Mellingin Select-sarjan HV52, eli mikä on plus 10%. Ja näistä rattaathan on samat halkasijaltaan, mutta tässä 25 on 38 milliä rattaan korkeus ja pesän korkeus siis. Tätä en muista. Se on ollut 30 ja 33,5. Joo. Ja sitten päästään tähän billettipumppuun. Niin kappas vaan, sieltä löytyykin sama pesäkorkeus kuin tuosta plus 25% sarjan pumpusta, eli siellä olisi volyymisesti odotettavissa ihan sama, mutta jostain syystä meillä ei viime kesänä mun mielestä kyllä ihan saavutettu sellaisia öljyvirtauksia ja paineita, mitä tällaiset pumpulta voisi kuvitella, mutta tässä on kovat suunnitelmat, että mietitään, miten ton bypass-venttiilin kanssa, että ilmeisestikin voi olla mahdollista, että se on siellä päässyt vuotamaan ja se on volyymiä vähän tiputtanut ja sitä myöten totta kai painekin, että katsotaan, tässä on makusteltavaa nyt, että miten me näiden öljyratkaisujen kanssa mentäisiin seuraavalle keväälle. Mutta joo,
tästä on motti purettuna. Siinä on pikkasen sommiteltu osia takaisin kiinnikin. Vähän asioita pohdittu, mutta sen verran voi avata tässä vaiheessa, kun moottori purettiin, että kampiakselilla laakerit näytti todella hyviltä. Siellä on öljy riittänyt, ne on menestynyt kesän hyvin. Sylinteriputket on hyvän näköiset. Oikeastaan mitään muutosta ei ole edellistä talven jäljiltä, paitsi 7 ja 8 pytyssä. Siellä on vähän naarmuja tullut, kun siellä on sitä neulanpalasia pyörinyt, mutta nekään ei niin isoja, että kevyt pintahounaus, niin se menee sillä. Ja sitten mä voisin pikkasen avata sitä, että ne on tiedossa jo, että minkä takia nostajavaurio kävi. Eli tällaisessa moottorissa, kun käytetään näitä SP2.2 kansia ja sitten on tämä normaali vakio standardilohko, missä on nostajat suorassa rivissä. Ja tässä yleensä käytetään SP2-lohkoa myös tällaisissa kansissa. Ja vältytään siltä, että työntötangot ei ole kahteen suuntaan kallellaan, mutta pako nostajissa niin meillä on niin. Ja siellä on ollut naurettavan pieni offsetti nostajassa. Ja näin ollen, kun moparmiehethän tämän tietää siis kuulemma. Mutta letukkakavereille tämä voi olla uusinta uutta, että kun on työntötanko kahteen suuntaan kallellaan ja offsetti nostaja, se ei tarvitse olla paljoakaan, niin tulee rumaa jälkeen. Mä opin kantapään kautta sen nyt. Mutta ei mitään peruuttamatonta ei onneksi päässyt tapahtumaan. Mietitään uudet nostajat koneeseen, nokka tosiaan kunnostettuna. Ja nyt ei tule offsettiä laisinkaan. Tähän raivataan tilaa silleen, että 0,5 tuuman tikut mahtuu sinne hienosti ja kaikki niin saadaan vahvaksi tuo venttiilikoneisto, mikä nyt on ollut vähän murheenkryyni tässä 1,5 vuoden aikana, mutta ei pahasti, mutta pitää nyt jostain aina vähän vastustaa. Elikkä, niin kuin tuolla näkyykin auton alla, niin tuolla on alkuperäiset rautapuskurit. Ne on käynyt hiekkapuhalluksessa, saanut vähän maalia pintaa, niistä olisi tarkoitus tehdä muotteja ja kuituhommia olisi tämän kevään aikana tarkoitus ruveta, että saataisiin entisten aika hentosten puskureiden tilalle vähän jämerämpää, ettei ne nyt ihan lärpättäisi ja piuhkottaisi ja konepellin osalta, niin oli tarkoitus, että se tehtäisiin uusiksi hiilikuidusta. Katsotaan, miten sen kanssa käy, mutta niihin ei vielä. Ensin mennään tänne teknisiin ratkaisuihin, mitä on suunnitteilla tuonne keulan geometriaan. Tossahan meillä on tuollainen Pintomallin uusi hammastanko-ohjaus, mikä olisi tarkoitus asemoida tuonne runkopalkkien alapuolelle. Tossahan sen paikka ei todellakaan ole, mutta sitten on vähän mallattu siihen vaan leveyden ja muiden käypäisyyden takia. Ja sitten alatukivarsista olisi tarkoitus luopua tällaisista Orkis Sevy 2-mallisista, että saadaan pysymään noin pyörän kulmat halutussaan. Viime kesänä aiheutti ongelmia suuresti, kun aina kun etutöppöset nousi ilmaa ja tuli takaisin tonttiin, niin aina kääntyi johonkin suuntaan. Tuo alatukivars säädöltään niin ei ole suunniteltu tällaiseen käyttöön, niin rakennetaan sinne uudenlainen alatukivars. Ylätukivars jää sellaisekseen, mutta sitä myöten myös helpottuu sitten tuo hammastangon asentaminen tonne, kun saadaan noin alkuperäistyyppiset reaktiotangot tuolta alalta eestä pois. Nyt meillä on pyörinyt täällä pitkän aikaa tällaiset CCCPn jäytetyt raskaat levyt. Ja niihin kuuluu valurautainen järeä jarrusylinteri. Niin tarkoitus olisi vaihtaa Wilwoodin köykaisempiin jarruihin. Ja sehän tietää taas, että saadaan sieltä keulalta painoa pois. Yksi milleenkin toi juttu, mikä on, niin noin vanhat pakosarjat,
nehän on ollut todella ahtaat tuolta kuskin puolelta, ton vanhan simpukkauhjauksen takia, niin nehän menee uusiin puihin. Sieltähän löytyy vähän mitoitusvirhettäkin primäärien koosta. Tehdään vähän hoikemmasta. Siinä on uudet kollektorit, laipat, putket. Siellä näkyy vanhat sarjat, mitkä on jo aloitettu. Se pilkottukin, turpolaippoja ja muuta pois. Saadaan mallattua. Entisille paikoille jää turpot kyllä. Ne on hyvässä jännissä painon suhteen, mutta tehdään vähän köykäisemmästä matskusta noin mutkat ja katsotaan, mitä siitä tulee. Siitä lisää sitten, kun päästään pakosarjojen kimppuun. Mutta ennen kuin niitä päästään aloittamaan, niin pitää noin alatukivarret ja ohjaus saada, että saadaan ohjaustanko ja kaikki muut tänne konehuoneeseen paikoilleen ja sitten nähdään, miten pakosarjat muodostuu. Pakosarjoissa vielä, kun ne uusitaan, niin siinä tulee paljon positiivisia juttuja kansien jälkikiristysten suhteen. Päästään vähän kannenpultteihin paremmin käsiksi. Sytystulppiikin on ihan mukava vaihtaa muutenkin kuin kerran vuodessa, kun kone nostetaan keulilta. Niihin siis ei ole oikeasti päässyt juurikaan käsiksi. Onhan niitä tsekkailtu, mutta todella työläät. Mutta siinä olisi työsarkaa. Tässä on meidän koneesta Eaglen kampiakseli, takoakseli. Edullisimmasta päästä takoakseleita taitaa olla itse asiassa varmaan edullisinkin, mitä on. Painavien, mäntien, veivien, raskaiden tappien takia tarvii painotus tehdä. Siellä vähän kikkailtiin, otettiin akseli, mikä on suunniteltu lyhkäisemmille veiveille, niin silloin siellä on punteella vähän enemmän tilaa. Pystytään painottamaan vielä raskaammin, kun taas olisi ottanut just näille veiveille, mitkä meillä on, niin tämän akselin, niin siinä olisi käynyt niin, että ne olisi todennäköisesti nuo vastapainot vähän hoikemmat, ja siellä ei olisi mahdollisuutta halkaisiessa lisätä enää painoa, niin tolleen saatiin se onnistumaan. Siellä on molemmissa päässä ihan kunnon lapukat hitsattu kauttaaltaan, ja aika hyvin päässyt ihan täydellisesti, ja tämä saatiin painoa pikkasen, sitten on jyrsitty poiskin. Ne on aika summittaiset hitsaukset, sitä ei etukäteen pysty oikein määrittelemään tarkkaan, että tuollaisen latan kun hitsaa puolipallon muotoa, että minkä verran siitä nyt sitten oikeasti sit bob weighttia tulee siihen lisää, niin sitten porataan pois sen verran, mikä on tarpeen painotuksessa. Ja nythän meillä on tarkoituksena pyöräyttää tätä akselia silleen, että mitataan kaikki runkokaulat tässä pukissa läpitte, ja jos se alkaa heittoa tulemaan, niin sehän tietää sitä, että tällä akseli alkaa kiertymään ja sehän menee varmaan sitä myöten romukoppaa tai meneekin, mutta tämä akseli on ainakin päästään talven tarkastuksesta näiltä osin läpitte. Ei muuta kuin koneeseen kiinni ja hanaa. Seuraavan talven taas uudet tsekkaukset. Eli tässähän sitten pyöritetään keskimmäistä kaulaa ja todella hyvältä näyttää. Ei mitään ongelmaa. Kaikki meni läpi. Jo vain. Eli vihdoin ja viimein saadaan off-season käyntiin. Päästään Tallinnumeniin toteuttamaan seuraavaksi kevääksi kilpuria. Osia on tullut jo paljon. Ihan tosi paljon. Vielä on tulossakin. Ja oikeastaan mä avaisin vähän, että mitä kaikkea tälle kopalle on tarkoitus tehdä. Tekniikkaahan me ei tulla muuttamaan oikein mitään ihmeitä. Pysytään öljynkierrossa entisissä järjestelmissä. Vähän laajennetaan kyllä kanavia ja muuta. Parannellaan sitä, mutta muuten moottori perusfreesaus tälle talvelle, mitä oli, ja korjataan, vaihdetaan vaurioituneet osat. Nokkaa siis ei vaihdeta, se on kunnostettuna, mutta nostajat meni vaihtoon ja siellä on kannessakin, toisessa kannessa niin tarvii vähän CT uusia. Niistä myöhemmin.
Joo, tossa on muuten, nyt jos ei silmäni väärin näe, niin siellä on nyt pysyy juukus kiinni, kyllä vähän tikuroisilla.